Seppo Räty on mies, joka ei jätä ketään kylmäksi. Räty on ollut mukana 8 kertaa arvokisoissa. 5 kertaa hän on palannut niistä mitalikaulassa. Seppo, sä oot semmoinen suurkilpailujen konkari. Onko se niin, että kun sä oot jo tavallaan kaiken voittanut, kaiken nähnyt, niin ainoastaan nämä suurkilpailut sytyttää sut? No toivottavasti, että aina tähän asti se on sytyttänyt. Että tavallaan se on sen vuoden tilityshetki. Muistatko sä semmoista aikaa, jolloin sä olisit ollut suurkilpailuissa täysin terveenä niin, että joku paikka ei olisi reistailla? No ei nyt ihan heti tule mieleen ainakaan semmoista. Miltä se tuntuu lähteä valmistautumaan kisoihin, kun kuitenkin tiedät, että aina joku paikka hiukka kolottaa, jotain pitää puuduttaa, johonkin pitää iskeä jotain muuta piikkiä? No ei se sen kummemmin, että tietysti hyvin pitkään ollut huonona joku paikka, niin totta kai se häiritti sitä tekniikkaa, mutta itse kisoissa niin täällä on lääkärit paikalla, jotka puuduttaa. Että ei ne kisa aikana sitten haittaa, se kipu enää haittaa. Se ilmeisesti sama täällä, että toi nilkka mikä on, niin puudutetaan ja sitten heitetään puudutetulla jalalla. Joo, kyllä se pitää sen verran puudutella, että pystyy räveltämään sillä. Mitäs näissä suurkisoissa vielä mennään siihen ilmapiiriin ja siihen kaikkeen, mitä täällä tapahtuu, niin se taitaa kuitenkin poiketa aika paljon siitä tavanomaisesta kilpailutilanteesta. Onhan se aivan erilaista ja se on kiva katsella karsinan jälkeen kaveria, että siinä on joku jo heittänyt itsensä puhkiin ja tietää melkein, että mitä se heittää finaalissa sitten. Nyt on vähän erilainen asetelma, että on tuo välipäivä, että sillä semmoinen vähän heikompikin heittäjä, niin voi tehdä, jos pääsee finaaliin, niin 3:lla ensimmäisellä kohtuu hyvän tuloksen. Että ehkä nyt on painottu enemmäksi siihen 3:lla ensimmäiselle kierrokselle se finaalin tärkeys. Että pystytäänkö siellä psyykkaamaan kavereita ulos jo lämmittelyvaiheessa? Pystyyhän sitä, mutta meillä on niin vanhoja konkaria suuri osa tällä hetkellä huipusta, että ei niihin enää teho mikään. Että niin mistä se johtuu, että 100 vuosi toisensa jälkeen niin itse asiassa samat kaverit, jotka ratkoo näiden suurkilpailujen kirkkaimmat mitalit? Siitä kun saisikin selvyyden, niin kyllä mielellään tiputtaisin muutaman vanhan konkari pois tuolta. En tiedä, kokemus ehkä painaa aika paljon siinä ja muut sen taas pelekkää tai kunnioittaa liikaa. Eli se on sitä, että sä voit heittää jossain kyläkilpailussa tai Grand Prix-kisoissakin kovia tuloksia, mutta sitten kun tullaan semmoisen kovan paikan eteen, niin sitten se ratkaisee vähän muutkin asiat kuin se heittokunto. No kyllä on, että sanotaan, että korvien välistä löytyy se 70% ainakin. Että sillä on monta tasavahvaa kaveria, niin tippuu karsinassa toinen kevyesti pois ja toinen menee jatkoon. Että voihan siellä olla muutakin, että sattuu, että katkee piikkarin piikit tai muuta, mutta yleensä se on. Suuri syy on karvien välissä. Niin noista piikkarin piikeistä, niin sulla on ilmeisesti erikoispiikit mukana. Sä oot ilmeisesti kuullut viestejä, että toi heittopaikka on aika lailla ohut. No, olen mä varautunut siihen, että tuossa samalla on niin kuin Barcelonassa se kenttä, mutta ei se olekaan ihan semmoinen ainakaan tuo lämmittelykenttä. Että normaalit piikit toiseen, tennari ja toiseen vähän erikoisemmat, että ainakaan pito lopu kesken. Oletko mitään muita erityisneuvoja saanut, ohjeita saanut? Siellä on kuitenkin naiset käynyt heittämässä ja valmentajat on tutkinut tuulista lähtien kaiken mahdollisen. No en sen kummemmin, että toisaalta niin kuin naisten keihäheitto niin se on aika lailla erilaista kuin miesten, että siellä 50-kiloiset tyttöiset heittelee, sitten tulee yli 100-kiloiset jässikät siihen, niin se on aivan eri voimasuhteet, milloin kenttää ja kaikki väännöt erilaisia kuin naisilla, että ei sitä voi verrata. Seppo, suomalaista keihäsvalmennusta on vuosien saatossa kehuttu maailman parhaaksi. On sanottu, että täällä on parhaat valmentajat. Istutaan, ettei sun nilkkas turha rasitu. Mistä sä luulet, mistä se johtuu, että täällä on niin hyvä keihäsvalmennustietymys? No on sitä perinteetekijöitä on ja kaikennäköisiä kirjoituksia tehty. Että ja sitten on osittain tämmöiset puolhullut valmentajat, jotka perehtyy kaikkeen ja tutkii viimeisen päälle asioita. Että siitä kai se tulee. Kuinka paljon sä itse tutkit ja mietit näitä valmennuspuolen asioita? No en loppujen lopuksi hyvin paljon, että mutta kyllä mä niin kuin tunnen aika pitkälle sen, että mitä pitää tehdä ja mitä nyt puuttuu. Ja sitten vaan jutellaan valmentajan kanssa tai tarvittaessa, niin mä sitten itse muuta harjoitusohjelmaa sille päivälle tai parille päivälle.
Niin toisin sanoen sä tavallaan kuuntelet itseäsi ja sitten osaat myös tehdä ne muutokset niin, että sun ei aina tarvi neuvoa kysyä. No kyllä sitä tähän ikään mennessä sen verran ja oppinut tätäkin hommaa tekemään. Niin mitäs, tässä on tietysti arvuuteltu sitä, että kuinka kauan sä vielä heität, ainakin Atlantaan asti, eikö niin? No se on nyt ihan, mä joskus sanon sen, kun pojat heittää maajoukkueesta pois meikäläisen, niin sitten on aika lopettaa, että ei vitti lähteä sitä kolmatta paikkaa karsimaan. Eli toisaalta Atlantakaan ei ole se viimeinen piste, missä sut saatetaan nähdä mukana? No, jos muuten kasassa kestää, niin todennäköisesti ei ole. Oletko sen jälkeen miettinyt tavallaan asettumista tuonne valmentajan puolelle? No, en ole sillä tavalla miettinyt, että neuvo edes aina pystyy antamaan jonkun verran. Mutta siinäkin pitäisi tuntea niin pitkälle se valmennettava, että se tajuaa se, mitä tarkoittaa, että samaa kieltä harvoin puhuttaa. Niin sekin on aika jännää, jos ajatellaan näitä suomalaisia huippuheittäjiä, niin lähestulkoon jokaisella niin on eri valmentaja, eli semmoista niin sanottua tallisysteemiä Suomessa ei ole, että yhdellä valmentajalla olisi monta huippuheittäjää. No ei, siihen ehkä Suomen vahvuuskin on, ja se, että sitä aina löytyy, että uusia on nimenomaan tämä, että omat valmentajat. Että silloin mennään talliurheilun hyvin äkkiäkään sillä tavalla, että kaveri tekee, valmentaja tekee yhden paperia monista ja jakaa 50 saman monista, niin se ei välttämättä sekään sille kuin sille yhdelle vaan. Että. Ja sitten tulee sitä, helikattiin paljon näitä erinäkökantoja valmentajille. Sitten ne tappelee ja keskustelee, kilpailee kuka on oikeassa. Niin ja sitä kautta sitten todennäköisesti saadaan myös tuloksia aikaan, koska silloin löytyy sitä erilaisuutta ja monipuolisuutta. Niin nimenomaan, että ei joka ihminen ole eri yksilö, että kukaan ei samaan muottiin tehty. Mites sun oma valmentaja Eino Maksimainen on ollut sun taustalla? Itse asiassa nämä kaikki huippuvuodet. Löytyykö teillä heti yhteinen kieli, kun aloititte hommat? No ei se nyt aivan heti löytynyt, että mä olin jonkun verran heittänyt ja jonkun verran yrittänyt lukea paperista neuvoja ja opastoita sun muistoja. Hän ei tiennyt vielä siinä vaiheessa keihäitystä mitään. Että alussa se oli melkein niin päin, että mä ehdotin jotakin ja piti aina sitten selittää, että ei näin ei pysty tekemään. Mutta sitten nykyisin se oli aivan se alkuvaihe siinä, että joskus 15-vuotisena. Mutta on se niin nykyisin, niin ei tarvitse se melkein äänensävystä tietää, kun se soittaa jonkun kisan jälkeen auto, että mistä nyt oli kiikasti. Että se on semmoinen tärkeä tuki siellä, että sen tuntee ja tietää. Ja meillä on nyt aika pitkä ollut se yhteinen kieli, niin kuin tuloksetkin on näyttänyt. Että sieltä se vaan syntyy ajan kanssa sitten. Sä oot kanssa, Seppo, ollut julkisuudessa, sanotaanko viimeiset 10 vuotta jatkuvasti. Miltä se tuntuu se elämä tavallaan, sellainen elämä, että sulla ei hirveästi sitä yksityisyyttä ole vai onko sulla? No kyllä sitä tarvittaessa löytyy, että ja tuotta, niin kun olen joskus kaverin kanssa nauriskeltu, niin että sehän kun se tilanne on käytännössä, että sanot jotakin tai teet mitään hyvää, niin aina löytyy se muutama jollekin, jolle se ei ole mieleen, sitten valittaa, että se julkisuuskuva on mitä on ja kaverin kanssa on vaan nauriskeltu, että ei ne ihmiset tiedä, mitä sitä ollaan normaalisti. Niin mulla on se käsitys, on sut tuntenut lähestulkoon koko sen ajan, kun oot huipulla ollut, että se kuva, mikä julkisuuteen susta on piirretty, niin se ei välttämättä vastaa sitä kuvaa, millainen ihminen se Parety on. No en usko, että se. Olen nyt sen verran oppinut kierroilemaan ja valehtelemaan koko ajan. Että ehkä se joskus silloin löytyy jotakin, joku huomaakin jotakin. Mutta se on se tavallaan se tietty kieli tullut siihenkin. Että onko se niin, että sä oot kehittänyt tavallaan julkisuutta varten, niitä tilaisuuksia varten, jos seudut lausuntoja antamaan, niin ikään kuin semmoisen oman toimintamallin, jonka mukaan sä toimit? No en mä tiedä, onko se kehittänyt, mutta se on kehittynyt semmoinen, että tavallaan alusta lähtien ollut sillä tavalla, että omat asiat, omia asioita ja urheilu on sitten vähän kuullut muillekin sen seuranta lähinnä, mutta mikään muuta se ei kuulu. Että joskus sun vastaukset urheilutilanteissakin on aika lailla, sanotaanko monimielisiä, että niitä pitää lukea sieltä rivien välistä? No se nyt on lähinnä, kun ei koskaan mietittyjä vastauksia, niin jotakin kuulemma pitää vastata, niin sitten tulee lauvattu jalakin. Niin mikä se tilanne on, ajatellaan suurkisoja ja sä, sanotaan, kun sä oot menestynyt, niin se on
heti sen kilpailun jälkeen, niin se joudut hirvittävään rumbaan. Kaikki haluaa saada haastatteluja, kaikki haluaa saada jotain lausuntoja. Tilanteessa, jossa varmasti päässä, niin ei hirveästi ajatuksia liiku. No kyllä sanotaan, Piero on hyvin sanonut, että tuolla leirillä on vaan seurannut ja kisossa ei ole ollut mukana. Niin sanoo, että kyllähän voi kuvitella, että miten savu nousee päästä sillä kentällä. Että sitä, kun tuut sieltä pois, niin se on aika lailla niin tyhjä kaikin puolin. Ja toisaalta tuolla on sitten hierontahuoneessa vitsiä heitetty siitä, että etukäteen on luetellut vastauksia, että onko teillä nauhuri, että me voin luetella. Ne vastausvaihtoehdot sieltä, että ne on samat kysymykset, jotka on ollut 10 vuotta eri tavalla vähän esitettyjä. Että mitä niihin voi vastata? Montako selviää loppukilpailla? 12 sinne pääsee. Sen tietää joka ikinä. Seppo, sinä et oikein koskaan ollut innostunut juhlimisesta. Presidentin linnan itsenäisyyspäivän juhlille olet saanut monta kertaa kutsu, mutta et ole kertaakaan käynyt. Meinaatko vielä tässä urasaikana käydä? No ei sitä tietysti koskaan pitäisi mennä vannomaan, mutta kyllä se niin tuntuu, että käymätä jääpi. Se vaan on se, että en mä nyt halvina niitä juhlia, mutta mä vaan tunnen sen, että se meidän kuuluu sinne. Kerta kaikkiaan ei se niin käy ollenkaan meikäläiselle lähteä sinne. Onko se niin, että sä mieluummin juhlit niitä asioita sitten sellaisten ihmisten kanssa, jotka on sulle läheisiä, jotka on sua vuosien varrella tukeneet niin myötä kuin vastoinkäymisistä? No tietysti osittain niiden kanssa tai sitten mieluiten yksinään, jos jotakin juhlimista on. Eikä sanota joku vappu tai juhannus on, niin onko se ihmisen se tietty päivä, jolloin pitää lähteä ulos juhlimaan jonnekin. Jos tuntuu sinä, että voi juhlia vaikka keskellä yötä, että pitääkö joku tietty tapahtuma, minne väkisin mennä. Niin miten sä lataat itseäsi, miten sä tavallaan poistat kaikki nämä maailman murheet niskastasi? En tiedä. Sä käyt kalassa aika paljon. No, kalassa käy ja kalassa, että kohan menee aika siellä. Että. Tai sitten ota F-ryhmällään se ja pyörittelee sillä. Ja siinäkin kun pelaat tätä mennäköpä pelikköä, niin unohtuu kaikki muut. Niin toisaalta se on just sellaista, että tavallaan saadaan unohtumaan muuta siitä ja keskitytään johonkin tiettyyn asiaan. Sitten. Niin, tai sitten sanotaan, että se ainakin hetkellisesti unohtuu, jos rupeaa joku asia painamaan. Joku pakotin ja pitää joskus olla.